Olemme Sorin kadulla. Ortodoksikirkko on tuolla, Kansiareena on tuossa ja asuintalo on tässä näin. Talo on muutama vuosi sitten valmistunut. Asunto on 29 neliöinen kaksio ja asuntoon kuuluu häkkivarasto. Taloyhtiöllä on myös kattoterassi 7. kerroksessa, mikä on vapaasti asukkaiden käytettävissä. Saunaa taloyhtiöllä ei oo. Ja talossa on parkkihalli, mihin voi sitten halutessa vuokrata parkkipaikaa. Asunnossa on tosiaan paljon säilytystilaa tuossa eteisessä kaapista. Sen lisäksi tästä löytyy syvät kaapit keittiön kaappien lisäksi ja makkarissa on vielä erillinen kaapisto. Ja tähän on nykyinen vuokralainen hienosti saanut 4 hengen ruokapöydän ja ison sohvan tähän olohuoneeseen TV-taso ja TV:n lisäksi. Kylppäriin menee pesutorni. Ihan täys leveä. On allaskaappi, peilikaappi. Ja kaikki paikat hyvässä kunnossa, kun on vaan pari vuotta vanha talo. Suihkuseinä, ei ole suihkuverhoa. Ja sitten on pieni siivouskaappi tuossa. Näkymät on Kansiareenalle. Nykyisen vuokralaisen kanssa keskusteltiin, niin ei ole millään tavalla häirinnyt. Ja sinänsä kivakin, kun ei ole koko ajan joku siellä naapurissa sitten, ketä näkisi asuntoa sisällä. Uuni on samaan aikaan myös mikroaaltouuni. Ei tarvi erillistä. Jääkaapissa on pakastinlokero. Astianpesukone löytyy, se on tämmönen puolikas. Ja sitten on induktiolevy 2 paistotasolla ja tietysti liesituulitin. Ja makkarissa on tosiaan lisää kaappitilaa. Ja tässä on tämmönen väliovi, millä saa erotettua tätä makuutilaa tästä muusta asunnosta.